Moi, mä oon Nikolas. Moi, mä oon Luka. Ja tää on Tuntuuko pahalta? Ohjelma elämän vahvimmista tunteista. Ohjelman tarjoaa Joner, Mutjutin ja Akro. Sara, sä oot tosi rohkea ja niin kuin mun mielestä on upeeta, kuinka avoin sä oot julkisuudessa myös ja kerrot omista haasteista. Mutta osaatko sanoa, että mikä on sun elämän vaikein hetki? Voi kiitos. Vitsit, kun joka päivä tuntuu vähän siltä, että on semmoisia ups and downs. Että mä oon sanonut tälle, että joku tietty päivä voi olla mun elämän paras ja samalla paskin päivä. Että kun se jotenkin niin paljon on aika semmoinen ailahtelevainen. Mutta jos miettii nyt joku semmoinen niin intuitiolla, mikä tulee ekana mieleen, niin varmaan siis kun mä olin pieni ja mun vanhemmat eros, niin se on varmaan semmoinen, mikä on niin kuin jättänyt semmoisen isoimman jäljen. Joo. Oliko niin? Minkä ikäinen se oli? Mulla ja Lukalla molemmat vanhemmat on kanssa eronnut. Joo. Ja se on jättänyt meihin myös ison jäljen ja miten ollaan käsitelty sitä ja miten se on vaikuttanut koko loppuelämään. Niin Kyllä. Miltä susta tuntui silloin, kun vanhemmat eros? No, mä en oikeastaan osannut odottaa sitä jotenkaan yhtään. Että sit kysyit sä, että kuin vanha mä olin. Joo, koska mä en niinku muista sitä kunnolla. Vaikka mä oon käynyt sitä läpi ja välillä selvittänyt, että kuinka vanha mä oon ollut. Mutta mä oon niinku taas unohtanut se, että se jotenkin on niin sumussa jotenkin se aika. Mutta mä olin tyyliin jollain ykkösluokalla. Eli varmaan 6-7-vuotias. jotain sellaista. Joo, mutta mullahan on silleen kääntynyt se niin kuin mun onneksi, että mun vanhemmat siis on yhdessä nytten. Että se on vähän harvinaista, mitä on käynyt, että he oli ehkä joku 3 vuotta niin kuin eronneena. Se on tosi harvinaista. Niin, kyllä. Mä en ole kauhean usein kuullut, että vanhemmat olisi eronnut ja sitten palannut yhtä niin kuin 3 vuottakin jo pitkä aika. Niin, niinpä. Jälkeen, niin. Joo, siis joku 2-3 vuotta muistaakseni edelleen siis jo ihan sumussa se aika, mutta kyllä se on silti semmoinen, että vaikka he on yhdessä taas, niin totta kai ei se niin kuin, totta kai se jätti silti niin kuin ison jäljen. Oliko se sitten niinku jotenkin tosi traaginen se ero tai oliko siellä paljon draamaa tai jotain tämmöistä? No kun ei ollut, kun ainakaan jotenkin, mun muistaakseni, niin. että just kun se tuli vähän silleen yllätyksenä. Niin just. Että en mä oikeastaan osannut niinku odottaa sitä. Okei, niin just. Että se vähän niinku, joo, että se vaan oli silleen iso kokemus. Niin mun mielestä mä olin 4-vuotias, kun omat vanhemmat eros, niin mä en muista sen asian ympärillä niin kuin isompia tunteita, vaan mä muistan, kun se kävi ja yhtäkkiä asuttiin erillään. Niin nuorena sitä ehkä edes ymmärrä, että millaisia tunteita siitä tulee, mutta niin kuin en mä voisi koskaan kuvitella, että vanhemmat olisi palannut yhteen niin kuin nykypäivänä, koska on niin erilaisia ihmisiä ja molemmilla on omat haasteet. Mutta mun mielestä se on hieno kuulla, että sun vanhemmat on palannut yhteen. Niin. Mutta miten sä oot käsitellyt sitä sitten niin kuin vanhempana, että mitä tunteet se on herättänyt? Koska kyllä sä oot varmaan miettinyt tätä aikaa, että just se eron aika ja sitten miten vanhemmat on palannut yhteen. No kyllä, joo, ehdottomasti, että mä oon kuule käynyt kaiken näköiset terapiat ja pienenä, niin kun, mitä vasta nyt sitten ehkä aikuisena tajuu, että mulla on niinku syömishäiriötausta ollut jo ala-asteella ja just niinku masentuneisuutta ja ahdistusta ja kaikkea tämmöistä, että nehän on paljon niinku tullut siitä, että mä aika silleen nuorena kasvoin aikuiseksi, jos näin voi sanoa. Se on ihan mitä sä itse näet sen, se on niin, se tärkeä. Kyllä, ja siis mäkin olen niinku vanhin, meitä on 4 lasta, tai silloin oli 3, että sit vasta tuli tää 4. mun pikkusisko, niin kun mun porukat meni takaisin yhteen. Mutta sitten jotenkin varmasti sekin vaikuttaa, että kun mä oon vanhin, niin sitten jotenkin, en mä tiedä, mä olin tosi jotenkin ala-asteella jo silleen, että mä haluaisin niin kovasti olla aikuinen ja käytiin kaikkia korkkareita. Joskus 2-luokalla jo, niin kuin, mä olin tosi semmoinen niin kuin jotenkin kapinallinen tai semmoinen. Mutta sitten mä uskon, että se kunnolla vasta ehkä niin kun rupesi oireilemaan sen jälkeen, kun mun vanhemmat meni takaisin yhteen. Että mulle tuli NS semmoinen, että nyt on turvallista niin kun itse seota jotenkin. Tiedättekö, että nyt kaikki on sen verran hyvin, että nyt mä voin vaan päästää. Ja mikä sulla silloin sitten alkoi sitten tuossa vaiheessa, että oliko sulla sitä syömishäiriöä vai? Joo. Kyllä. Niin. Joo, mä oon itse kokenut myös syömishäiriöstä niin kuin paljon kaikkea ja siitä on paljon puhuttavaa. Mutta niin. Joo.
Niin. Minkä tyyppistä sulla oli? Mulla on ollut siis, mulla alkoi se vähän niin kuin myöhemmällä iällä vasta, niin kuin teini-iässä. Joo. Se oli vähän jännä, että se, no mä päästin joskus sitten niin vähän huonoa kuntoa sillä teini-iässä, kun loppui kaikki treenaaminen ja tämmöinen. Niin sitten sit tuli semmoinen vaihe, että mä olin sillä, että nyt mä pistän itteni kondikseen näin ja puhuin siitä viimekin jaksossa jotain. Ja niin sitten tein sen tosiaan niin kuin ihan väärin sen koko itteni kuntoon jutun, että se meni vähän huonosti. Ja sitten siitä alkoi semmoinen oravan pyörä ja sitten mä huomasin kanssa, että mulla oli semmoista halua niin kuin pitää jotain asiaa kontrollissa. Että mulla on ollut vähän, mä luin, että sullakin on ollut tämmöistä saman tapasta, että halu hallita jotain. Just niin itsellä on ollut vähän sama, että se on niinku semmoinen, mikä pitää niinku itteni vähän kasassa ollut. Ja sitten se ei ollut oikea tapa yhtään. Sitten se on ollut aina silleen kamppailu sen ulkonäön kanssa jonkun verran, mutta sitten pitkän just kaavan kautta niin oppinut sillä hyväksyy itsensä ja sillä näin ja näin. Mutta joo, ei ollut niinku, ei se ole helppo juttu toi syömishäiriö. Ja sitten kun se on niin, varsinkin nykypäivän, kun sosiaalisessa mediassa on niin paljon luodaan semmoista väärää kehokuvaa, mikä on oikein, mikä tai sillä, että kaikki, sä näet ne top ykköset siellä, jotka näyttää niinku parhaalta ja sit sä ajattelet, että sun pitää näyttää tuolta. Ja sä et ole riittävä sä oot. Jep. Ja sit niinku tääkin on mielenkiintoinen, että mä muistan silloin, kun mä aloitin nämä jutut, että mä muutin mun ruokavaliot ja nää. Ja sit mä tutustuin semmoiseen, YouTubessa oli semmoinen, kun sä oot varmaan, tai en tiedä, oot varmaan säkin kuullut, niin tämmöinen kuin Greg Doucette. Ootteko kuullut koskaan? Nimi kuulostaa tutulta. Joo, se on semmoinen podari YouTubea ja hän toi semmoisen, niin kuin, että hän kertoo oikeasti, että miten niin kuin menettää painoa enää. Ja sitten mä niin kuin jälkeenpäin, kun mä katson hänen juttuja, niin mä oon jotenkin vähän sillä, että toi on niin kuin ollut osittain mun omasta mielestä vähän väärä tapa opettaa ihmisiä. Että hän on aina sanonut kyllä oikein, että miinuskalorit ja näin, mutta sitten se meni jotenkin, mulla on vaan jäänyt semmoinen käsitys siitä, että hänellä on itselläkin vähän twistaantunut se tai se syömistapa. Niin sit mä just sillä mietin niin kuin jälkeenpäin paljon juttuja, että olisi kyllä niin kuin tosi tärkeää, jos nuori haluaa päästä kondikseen tai jotain, että sillä olisi joku valmentaja aina, joka tietäisi oikeasti, mitä tehdä. Että ei ota vaan vinkkejä somesta sillä, että näin sä teet tänne ja tänne. Se on myös läheisten vastuulla. Niin onkin, siitä, just näin. Ja siis se on just jännä juttu, että mäkin sain paljon kommentteja vanhemmilta välillä, että oot sä nyt niin kuin ihan kunnossa. Siis mä pystyn valehtelemaan niin helposti vanhemmille, että joo, että kaikki kondiksessa, mutta sitten ei oikeasti ollut, niin sitten niinku ihan vaan kaikille vanhemmillekin sanon, että kannattaa sitten, jos näkee vähänkin tämmöistä käyttäytymistä tai jotain, että on tullut paljon muutosta, niin että oikeasti. Koska nuoren on tosi vaikea puhua myös avoimesti. Just näin, ja niin eikö sulla ollut joku semmoinen juttu, että sun vanhemmat oli sitten vienyt sut sairaalaan tai jotain tämmöistä? Joo, ne oli silleen, että nyt tuonne terapiaan, että nyt pitää, ne otti silleen heti härkäisarvista. Just näin, noin olisi pitänyt tehdä. Niin, siis kyllä joo, niin. että mä oon itsekin nyt niinku jälkeenpäin miettinyt sitä, että vitsi kuinka hyvä, että en niin kuin, tai että se ei ole niin kuin itsestäänselvyys, että niin tapahtuu, että helposti voisi olla, että no, että ei sulla nyt ole mikään. Niin. Ja vähän niin kuin jotenkin ehkä hävetäkin sitä, että mun lapsella nyt on joku. Niin, että kaikki on hyvin. Niin. Mun lapsella on kaikki hyvin piste. Niin kuin, että ei voi hyväksyä sitä ja näin, mutta he sitten alkoi heti toimia onneksi. Mutta siis tunnistan toi kontrollin. Mullakin se oli enimmäkseen niin jotenkin sitä, että niin kuin halusi pitää sen kontrolli. Mä muistan, kun mä jäin niin kuin kiinni siitä, että mä piilottelin mun jotain, niin kuin, kun äiti toi mun huoneeseen mulle. Ja oli silleen, että mä oon tehnyt sulle nyt aamupalaa ja nyt niin kuin syöt. Ja sitten mä olin piilottanut niitä johonkin siis kaappiin ja sitten äiti ja iskä löysi niitä. Mä muistan, kuinka vihainen mä olin, että te tuutte tähän mun suunnitelmaan niin kuin sörkkimään. Että kun mulla on nyt tää niin kuin kontrollissa. Ja te yritätte nyt ottaa tätä kontrollia multa pois. Että mä muistan, että mä olin niin ärsyyntynyt ja vihainen niin kuin siitä. Joo.
Mutta se on just se, niin mieli on voimakas, kun se alkaa niin käyttäytyä. Ja sitten kun nuorena Kyllä. varsinkin on päättänyt jotain, niin silloin ajattelee myös sitä, että se on oikein. Että Niin. se, Joo. miten rakentaa sitä, että niin kuin ymmärtää, että ehkä itsekin voin olla nuorena väärässä, niin se vaatii paljon työtä. Ja niin kuin sä sanoit siitä, että vanhemmat sit puski sut terapiaa. Mulki oli pienenä, niin kuin tosi nuorena, käytiin perheterapiassa sen jälkeen, kun vanhemmat oli eronnut. Ja mä muistan niitä keskusteluja suoraan, mä muistan, että se oli ihan kauheata. Mä muistan jotenkin, että mulla tuli semmoinen fiilis, että mä oon vanhempien välissä ja me käydään siellä keskustelemassa ja mulla tuli semmoinen tunne, että vanhemmat utelee, että mitä mä sanon heistä siellä Joo. perheterapiassa, että mitä mä kerron niin kuin siitä tilanteesta, mikä meillä on kotona. Ja mä muistan, että mullakin oli tosi vaikea sopeutua siihen eroon sen jälkeen. Ja sitten pikkuhiljaa tietty tuli vanhemmaksi ja ymmärsi paremmin sen tilanteen, mutta sitten terapian tärkeys itsellekin myöhemmin, että niin kuin, miten osaa puhua avoimesti nykypäivänä ihan mistä tahansa uskoo, että osaa. Mutta varsinkin korona-aikana mä olin tosi masentunut. Mä kärsin masennuksesta. Mulla oli semmoinen elämän ilo kadonnut. Et mikä ei tuntunut kivalta, mikä ei innostanut. Joutui olemaan kotona vaan, ei päässyt töihin. Mä olin silloin työskentelin isän omistamassa perheyrityksessä. Ja silloin kun ei päässyt töihin ja oli yksiössä 4 seinän sisällä ja kaikki tunteet pakkautuvaa. Mä olin silloin ylipainoinen, mä en urheilu yhtään. Mä en tehnyt mitään muuta kuin pelannut tyyppisessä pleikkariin kotona. Ja silloin mä ajattelin, että niin kuin, miten elämä jatkuu ja mulla oli tosi itsetuhoisia ajatuksia myös. Että niin kuin, ehkä mä haluan, että elämä jatkuu. Ja sitten kun mä menin takaisin töihin ja se olo oli edelleen läsnä, mä muistan edelleen sen, mä vaan purkauduin itkuun kesken työpäivän, mun isä oli siinä vieressä. Ja isä silloin teki sen päätöksen ja puski mut terapiaan, koska mä en ollut näyttänyt sitä ulospäin. Mä olin pitänyt nämä kaikki tosi negatiiviset ajatukset itselläni. Ja sitten pikkuhiljaa, kun mä pääsin psykoterapiaan ja aloin avautumaan, niin mulla oli myös pitkään, siinä oli semmoinen 5 vuoden gäppi, että mä en nähnyt ketään kavereita vaikka. Mä en sovin jotain, mutta mä en halunnut mennä, koska mä ajattelin, että he tuomitsee mut tai niin kuin ajattelee negatiivisesti musta. Mutta se työ, minkä se vaati, niin se on tosi pitkä. Ja niin kuin mä uskon, että säkin voit samaistua siihen niin kuin nuorempana ihan sama minkä ikäisenä, että siitä tunteesta, ettei voi puhua mistään. Kyllä. Päästä siihen, että me voidaan avoimesti keskustella mistä vaan tässä nyt, niin kyllä se vaatii tosi paljon töitä. Ehdottomasti, Ja ehdottomasti. just se, että säkin oot kertonut, että vanhemmat auttoi sua pääsemään sinne terapiaan, niin se on mullakin ihan samalla lailla, että tosi iso arvostus heille, että on tunnistanut sen tilanteen, Kyllä. koska kaikille ei ole semmoista Niinpä. tukea siinä ympärillä. Miten sulla se terapia sitten, niin kuin, miltä se tuntui? Muistatko silloin, kun se alkoi, sä olit tosi nuori toki silloin, Joo. mutta miten sieltä pikkuhiljaa sitten se alkoi aukeamaan niin sanotusti sun tunteet? No mäkin muistan sen, että ihan pari ekaakin terapeuttia, jota mulla oli, niin mä en tykännyt yhtään siitä. Et mä muistan, että silloin kun mä aloitin, siis mä olin tyyli jollain, siis ala-asteella mä olin. Olisinkohan mä ollut ehkä jollain 4. tai 5. luokalla tai jotain tämmöistä. Ja sitten mä vaan aina niinku piirtelin siellä. Mä vaan niinku menin sinne silleen vanhempien pakottamana, piirtelin jotain siellä, jotain tällaista vaan vastailin, kun multa kyseltiin ja mä olin silleen, että tää on ihan turhaa. Ja, vaikka se sitten kuitenkin auttoi, vaikka se oli mun mielestä vaan piirtelyä ja vähän jotain tällaista muminaa, mutta kyllä se auttoi tosi paljon, että vähän silleen, että joku niinku näkee mut. Että mä uskon, että se vaikutti niinku, tosi paljon siihen. Ja sitten mä muistan, että olisinkohan mä ollut just yläasteella, kun mulla tuli toinen terapeutti. Sitten se oli vähän semmoinen vanhempi mies. Mä olin ihan silleen, että mä olin vielä just niin kuin kauhea teini. Mä sanoin, että toi ei kyllä ainakaan ymmärrä mua niin kuin yhtään. Et muistan vieläkin, kun sillä oli sellainen joku Thailand-paita päällä ja sitten sillä kauhea parta. Okay. Sitten se oli vaan siinä. Mä olin, että ai tolleko mun pitäisi selittää jotain. Pahimmat tunteet auki. Niin, kyllä. Se tuntui jotenkin väärältä silloin teininä. Mutta joo, nyt mä oon jo unohtanut
kaikki kysymyksetkin, että mitä mä selitän näistä En mäkään muista. Thailand-paidasta. Mutta ehkä pääpointtina se, että miten terapia on auttanut sua. Ja... Niin, kyllä, joo. Et ehkä se sitten niinku, huomasin, että se niinku oikeasti auttaa, että sitten kun mä itse halusin mennä sinne, eikä se ollut vain, että toisten pakottamana. Että siitähän tietysti aina kaikki lähtee, että itsekin myös niinku haluaa Joo, sitä. ja se on tosi paljon niinku hyväksymistä, että itse hyväksyy sen omat ne fiilikset ja on sillä niinku, ikä vaikuttaa siihen. Joo, tosi paljon. Että itselläkin just vasta niinku myöhemmällä iällä niinku, sitten, kun olen käynyt terapiassa, niin jotenkin vasta sitten niinku, näki oikeasti jotain tulosta. Et muistan joskus kävin, niinku, oliko se parikymppisenäkin, niin silloinkin vielä oli vielä sillä, että ei niinku hyväksynyt juttuja. Mutta sitten niinku myöhemmällä iällä, niin sitten kun jotenkin oikeasti halusi kohtaa ne ja sitten niinku näin, niin sitten se auttoi kyllä. Tai heti niinku vaikutti ihan eri tavalla. Mutta se on, mä oon tajunnut just, että niinku, jos käy terapiassa, niin se on aika paljon niinku pelkkää niinku duunia itse, että ei se terapeutti niinku hoida sua periaatteessa, että sä niinku sun pitää itse niinku opiskella myös niitä juttuja ja sun omia tunteita. Sun pitää haluta myös sitä. Kyllä. Jep, se on iso prosessi, että Ja mun mielestä se on tosi hienoa, että me ollaan saatu terapeuteilta apua, mutta kaikilla ei todellakaan ole niin. Ja niin kuin tosi moni miettii myös sitä, onko terapiasta oikeasti hyötyä. Mun mielestä on. Se niin kuin 100% on ja sen ymmärretään ehkä vasta siinä kohtaa, kun haluaa myös ajatella, että siitä on hyötyä. Ja tehdä sen stepiä ja mennä eteenpäin. Sä oot, Sara, myös tosi avoimesti kertonut sun ADHD-diagnoosista ja siitä, että miten sä oot ymmärtänyt myös sen diagnoosin jälkeen sun omia tunteita. Kyllä. Niin oliko se 2017, kun sun diagnosoitiin se? Joo, taisi olla silloin. Oliko mä silloin niin kuin 20 ehkä jotain. Mutta joo, kyllä varmasti joku 2017 tapaut, mutta aikuinen mä olin kuitenkin suunnilleen silloin. Oliko sulla pitkään ollut sitten semmoista, että sä niinku mietit sun omia tuntemuksia tai asioita, niinku, mistä se johtuu ja sitten toi niinku selkeytti sitä? Kyllä, siis ehdottomasti. Mutta sitten mä en jotenkaan ajatellut, että mulla olisi ADHD, kunnes sitten vasta kun... Miten sä sitten ajattelit, että sulla on siis mä ajattelin, että mulla on ihan varmasti kaksisuuntainen tai joku epävakaa persoonallisuus tai jotain niin kuin tämmöistä. Ja useinhan niitä voidaan sekoittaakin sitä kaksisuuntaista ja ADHDta, mutta sitten siinä ADHDssä, tai siis en nyt ole mikään asiantuntija tuossa kaksisuuntaisessa, mutta käsittääkseni siinä menee enemmän silleen jaksoittain. Niitä ja sitten ADHDsta menee silleen päiväaikana voi mennä monta kertaa vaihdella kaikki tuntemukset, mutta niin ehdottomasti se diagnoosin saaminen niin antoi semmoista niin kuin armollisuutta itteeni kohtaan. Ja varmaan ymmärrystä just. Kyllä, siis todellakin. Ja sitten tajus niin kuin monia juttuja, vaikka toi syömishäiriökin, että se kyllä niin kuin, tosi paljon siitä, että siinä on kaikki tämmöisiä niin kuin liitännäissairauksia tai tämmöisiä. Niin just. Ahdistusta ja masennusta ja syömishäiriötä ja tommosta. Mitkä on ollut sulle sillä just ton ADHD, kun on nyt se diagnoosi ollut, niin semmoisia, mitä oireita sulla on ollut eniten sitten, niin onko sulla semmoisia tiettyjä esimerkiksi just... Mitkä toistuu vaikka? Niin just, mitkä toistuu. Niin kuin niitä ADHD-oireita. Niin. Tai sillä kun mulla itsellä ollut just kans vähän niin kuin sama ja mähän olin niin kuin tutkimuksissakin kans, mutta se vähän jäi kesken, koska se on aika pitkä prosessi. Että mä just niin kuin vaan samaistuin paljon, luin sun juttuja, niin just koulussa vaikea keskittyä ja tuntuu, että niin kuin joutuu tehdä normaaleiden asioiden eteen vähän enemmän kuin muut just ja semmoista. Niin se on niin kuin, just niin kuin tällaisia fiiliksiä mä mietin, että onko sulla ollut jotain just tämmöistä tiettyjä oireita, käyttäytymistapoja tai jotain niin kuin mielenkiintoisia tai semmoisia. No siis joo, ja aina kun joku kysyy multa niin se on vähän vaikea, koska itsehän on aina ajatellut, että tää on niinku normaalia tai että varmaan kaikista niinku tuntuu tältä, varsinkin kun sai vasta aikuisiellä sen diagnoosin, niin sitten on vaan paljon oppinut jotenkin elää sen kanssa ja keksiä kaikkia niin kuin toimintatapoja. Ja sitten vasta kun sai sen diagnoosin, niin on okei, siis tänne ei kuuluisi olla niin kuin näin vaikeeta. Elämisen yleisesti. Niin, että mitä ihmettä. Niin. Mutta siis tosi paljon niin kuin, tai siis jos olisin koulussa vielä, niin se varmasti huomaisi just niin. Niin kuin
paljon enemmän. Että siis koulu oli ihan hirveä. Siis mä näen edes joku koulun, tai mä haistan kuin hajun, mikä oli peruskoulukäytävä haju. Joo, siis mä oikeasti, mä oon vaan sillä, että oikeasti kiitos, että mun ei tarvi enää olla koulussa. Kiitos. Että mitä ihmettä, että miten mä selvisin. Niin just. Mitä ihmettä, että jotenkin niin kauhean ahdistus tulee siitä ja niin kuin edes kun miettii koulua. Mitäs mun pitäisi sitten sanoa? No mut siis nopeasti tohon, niin mulla on ollut just sama juttu koulussa. Että niin kuin, jotenkin, mä ennen jotenkin ajattelin, että mä oon vaan tämmönen, että mä niin kuin perseillä ja tällaista koulussa ja pahoittelut kaikille opeille ja Joo. meidän lukioluokka oli ihan hirveä. Siellä oli parhaat kaverit saman luokalla ja näin, mutta anyway, niin mua niinku osittain kanssa harmittaa, kun mä ajattelin sillä, että se oli vaan mun luonne ja näin, mutta sen takia mä en keskittynyt, mutta kyllä mä niinku jälkeenpäin olen tajunnut sen, että joku mulla on selkeästi, että mun on tosi vaikea keskittyä sillä pitkäjänteisesti mihinkään ja just sillä mun on vaikea sisäistää asioita, että mulla on esimerkiksi ensimmäisessä jaksossa, niin mulla, varsinkin silloin, jos mua niinku jännittää tai näin, mun ajatukset menee niinku 1000 ja 100 ja sit mä en edes keskity siihen keskusteluun. Mä vaan sanoin niin, suusta. Sanoin suusta ja sit mä kuuntelen itteni niinku 3. persoonassa sille, mitä helvettiä. Sit mä oon siellä, että joo. Mut sit just, että niinku se, että miten toi, niin kuin näin, nyt mulla taas katkesi ajatus. Joo. Mä voin samaistua tuohon, että mulla oli keskittymishäiriö ja mulla oli lukihäiriö myös koulussa. Että varsinkin yläaste. Mullakin oli tosi haastavaa ja mä tiedostin jälkeenpäin, mitä mä mainitsin Atenkin jaksossa, mitä käytiin läpi vaikka kiusaamisesta. Et mä oon kiusannut myös tietoisesti ja mä oon kiusattu. Ja niin kuin mä oon tosi paljon reflektoinut siitä, että vitsi kun mä olisin ymmärtänyt sen nuorempana. Ja just semmoinen niin kuin häiriköinti myös, säkin oot kertonut jälki-istunnosta, että paljon sä oot istunut. Mä sanoin, että mulla on epävirallisesti koulun niin kuin 7-luokan jälki-istuntoennätys. Mulla oli niin paljon, mä ortodoksia, aina torstaisi oli niin kuin jälki-istuntoja, siinä oli ortodoksitunti aina päällekkäin, niin mulla oli tosi haastava istua jälki-istuntoja. Niin mulle keksittiin, tai äiti keksi koulun rehtorin kanssa, että miten saadaan niin kuin hoidettua tämä mun jälki-istunto, niin mut laitettiin siivoa koulun keittiöön. Okay. Niin, mä pääsin istumaan, mutta sen jälkeen mä muistan, mä vähän rauhoitun, koska se niin kuin oli epämukavampaa kuin istua sitten siellä pulpetissa vaan ja käyttää salapuhelinta jälkessä. Niin, opettajille vinkkeet kyllä siellä edelleen. Mutta nyt itse asiassa oli tämä uusi laki, mikä tuli, että eikö se ollut ala- ja yläasteelle, niin koulussa ei saa käyttää puhelinta. Ai jaa. Joo, eli tunneilla mun mielestä se oli näin, että puhelimet pitää luovuttaa tästä eteenpäin, mikä on mun mielestä tosi hyvä, koska mietitään just niin kuin me ollaan Lukan kanssa 99 ja sä olit 97, niin meidän aikana ehkä niin kuin some ei ollut vielä ylä- ja ala-asteella niin isossa osassa, jos sulki varmasti pienemmällä paikkakunnalla, mutta sitten miettii nykynuorisoa. Niin. Koko ajan pitää doomscrollaa TikTokia tai katsoa IG:tä tai ihan sama mitä se on. Niin mun mielestä se on tosi hyvä, että sit se voisi ehkä luoda semmoista enemmän keskittyvämpää ilmapiiriä siihen oikeasti tärkeäseen aiheeseen. Jep. Kyllä. Mutta mä muistan, että itsellä yläasteella kanssa ainakin jossain tyyli 9-luokalla, niin piti, tai joku se ei ollut vaan sulle. Ei, kun joku opettajat keräsi niinku puhelimet pois, mutta mä muistan, mä laitoin aina vaan ne kuoret. Niin just. Niin ajattelee, että opettajat ei huomannut. Joo, kyllä mä sitten jossain vaiheessa jäin kiinni siitä, että se puhelin tänne. Joo, mutta toi on just toi jännä toi puhelinscrollailu, miten se on niin addiktoivaa ja se, miten se vaikuttaa varmasti mieleen kanssa, että sitä varsinkin, jos on yliaktiivinen mieli, mä voin kuvitella vaan, että jos on vaikka just niin kuin paha yliaktiivisuus, eikä voi keskittyä ja sitten sä koko ajan niin kuin selaat. Mä tiedän, onko sulki just, että kun sä oot varmasti paljon scrollailet somessa just duunin kautta ja tälleen, niin sitten on niinku vaikea just erkaantua sit puhelimesta välillä, osittain varmaan. Kyllä. Niin itsellä oli just sillä, että sit musta tuntuu, että mulla tulee ihan semmoinen niinku tunne, että sillä mun pää räjähtää, kun mä oon niinku scrollannut niin paljon juttuja sieltä puhelimelta. Joo, että siis se jotenkin, mä en tiedä tuleeko muilla, mutta siis mulla tulee ihan jäätävää semmoista päänsärkyä ja sitten semmoista niinku, ihan semmoista, että mä oon niinku semmoista brain fogia ja kaikkea, että menee ihan ylikierroksilla aivot. Ja sitten se on harmillista, kun sitä ei pääse silleen karkuun oikein. Niin, koska sun duuni on myös somessa niin vahvasti. Sitä just, että
niinku, jos sulki on ollut tällaisia fiiliksiä, niin se on kyllä. Siis todellakin sillä, että mä saatan selaa jotain puhelinta, sitten mä ei hitto, tässä on niin mennyt pari tuntia ja mä en edes halua selata tätä enää, mutta mä vaan niin selaan tätä ja sitten siitä ei niin pääse jotenkaan pois. Ja sitten sä oot ihan, ja sitten sulla on sellainen huono olo sen jälkeen. Huono olo ja semmoinen niin ahdistus, että paljon mä oon menettänyt aikaakin tässä näin, että mä oon vaan niin tehnyt en mitään. Just niin. näin. Tai sitten jos on puhelimella ja pitäisi vaikka tehdä joku duunijuttu väsyneen, niin mulla ainakin helposti, niin sitten mä alan selaa jotain muuta ja unohdan se koko ajan. Joo, kyllä. Monta kertaa ennen kuin se saa pari tuntia selaa sohvalla TikTokia. Ai niin, jo mun piti tehdä se yksi esitys tai sähköposti tai ihan mitä tahansa. Mutta mikä, Sara, sut sitten ajo hakea sitä niinku diagnoosia? Et mistä sä ajattelit, että nyt voisi ehkä selvittää, että voisiko olla ADHD tai sitten kaksisuuntaista? Joo, siis kyllähän mulla esimerkiksi ADHDta just silloin teininä, kun mulla oli se Thailand-terapeutti, niin yritettiin vähän niin kuin, tai siis sehän on tosi pitkä prosessi, että mäkin kävin jonkun vuoden, kun mä kävin julkisen kautta. Ja tehtiin tosi paljon kaikkia testejä, että silloin yläasteella, kun se Thailand-terapeutti Thailand-terapeutti ja elää. Kun se vähän niin kuin kartoitti sitä, että voisiko olla, niin se teki vain yhden kyselyn ja näin. Ja sitten mä tein, niin vasteli emt ja ihan nyt enkä halunnut itsekään niin kuin uskoa, että olisi joku. Niin eikä silloin sitä ehkä, jos se oli yläasteella tyyppisesti, niin ei sitä edes varmaan ajatellut silloin. Niinpä. Olisi joku, että mitä se tarkoittaisi. Niinpä, just näin. Mutta sitten just kun tuli vähän ikää enemmän ja ehkä vähän kypsyyttä ja sitten ajattelin, että ehkä toivottavasti. Mutta sitten tuli semmoinen, että nyt mä niinku itse haluan oikeasti saada jotain selvyyttä. Sitten mä mietin niinku sitäkin, että en mä edes välttämättä niinku halua mitään lääkkeitä. Että jos mä saisin vaan niinku jonkun diagnoosin. Niin se helpottaisi mieltä. Niin. Ja mä oon just miettinyt, että niinku, mäkin oon miettinyt sitä, että haluaisi tutkia sitä ja näin, mutta kun en mä halua käyttää mitään lääkkeitä välttämättä. Että sillä, että oot sä itse käyttänyt mitään ADHD-lääkkeitä? Tai... Kyllä, joo, nyt mä käytän. Niin. Mä olin eka varmaan, no olisikohan mä ollut vuoden, siis on niin huono näissä niin. Joskus joku tommonen, että kun mä sain sen diagnoosin, niin eka en just halunnut käyttää niitä ollenkaan, mutta sitten mä rupesin miettimään, no hitto, oikeasti jos olisi jotain apua, niin että... No oot sä saanut sun mielestä apua niillä lääkkeillä? On kyllä. Se on just niin kuin, että se on kyllä, pitää kuunnella niin kuin lääkäriä. Miten sä kuvailisit, että se on niin kuin vaikuttanut sun mieleen ja sun ajatuksiin, että jos sä oot vaikka lääkityksellä, niin oot sä huomannut millaisen eron niistä? No siis, esimerkiksi semmoisen... Tuntuuko pahalta, kun verkkosivut kaatuu just silloin, kun joku oikeasti yrittää tulla katsomaan niitä? Tai kun sähköposti katoaa, kun treenimotivaatio marraskuussa? Meilläkin on ollut kipukohtia, mutta verkkosivujen ei tarvitse olla yksi niistä. Onneksi on Zoner, suomalainen hosting-asiantuntija, joka ei jätä sinua yksin bittien keskellä. Zoner tarjoaa nopeita ja helppoja ratkaisuja. Webhotellit, verkkotunnukset, sähköpostit ja WordPress-sivut. Kaikki yhdestä paikasta ilman IT-krapulaa. Heidän asiakaspalvelunsa on kuin hyvä terapeutti. Kuuntelee, ymmärtää ja on oikeasti paikalla silloin kun tarvitset. Jos siis digimaailma tuntuu vähän sekavalta ja haluat panostaa toimiviin verkkosivuihin ilman lisästressiä, mene osoitteeseen zoner.fi ja aloita kivuttomampi arki. Koodilla tuntuuko pahalta 20, saat 20% alennusta Zonerin kotisivukonetuotteista. Että mä muistan, kun mä soitin äitille ja mä olin silleen, että mä oikeasti teen asioita, mitä mä ajattelin, että mun pitäisi tehdä. Tai tiedättekö, että jos mä en syö lääkkeitä, niin mä oon silleen, että joo, mun pitäisi laittaa noi pyykit. Niin, no mä laitan ne joskus. Sitten mä lähdin jonnekin, sit mun pitäisi tai tekee tosi monta asiaa samaan. Joo, tai mä rupean laittaa niitä ja sit mä oon tuolla ja tuolla. Ja sit kaikki on ihan sekaisin. Kaikki on niinku aloitettu, mutta jäänyt kesken. Niin. Mut sit kun mä otan lääkkeen, mä silleen, mun pitäisi ottaa ne pyykit. Mä laitan ne pyykit. Niin just. Joo. Okei. Tuo semmoisen selkeyden. Ja mä vaan niinku toimin, että mitä hittoa. Niin mitä täällä tapahtuu? Että onks tää niinku, tälleenkö tää niinku voi mennä? Semmoinen hyvä olo varmaan tulee myös siitä semmoinen oikeasti, että niinku ymmärtää myös sen, että on ehkä ollut niinku pitempään tällainen ja sitten saa apua, niin se on varmasti mahtava tunne. Kyllä. No. Siis joo, mä muistan, että mä tein vaan jotain
siivoilin kotia, niin mä olin silleen, vitsi, mä oon tehnyt tänään vaikka mitä. Et kun mä oon vaan oikeasti tehnyt ne asiat, mitä mun päähän on tullut, että Niin nyt toi ja toi ja toi ja toi ja toi. Että kun mä oikeasti tein ne, niin mä olin silleen, wow, vitsi, mä oon kyllä tehokas. Mutta se on myös ollut jännää ollut mun mielestä jonkun verran keskustelua siitä, että nyt tuntuu, että kaikilla on joku ADHD tai näin, niin se on tosi vaikea niin kuin erottaa nykypäivän tai sillä, että kellä nyt sitten oikeasti on se ja kellä ei. Että niin kuin mä oon miettinyt just sitä, että itsekin vähän sillä puhunut itselläni sillä, että no ei mulla varmaan ole mitään oikeasti ole. Ja sitten se on sitten kun mä just puhuin siellä niin kuin oman lääkärin kanssa, niin että siellä on hirveästi jonossa ihmisiä, jotka haluaisi tehdä nämä ja näin, niin se on kyllä jännää, että sitten mä en tiedä, kellä on se vastaus siihen, että mikä on oikea aika sitten mennä. Mutta jos se haittaa sun elämää, niin sit varmasti. Se on itsestä lähtee, että jos sä itse koet, että siitä voisi olla apua. Mutta tämmöinen juttu, minkä mä kuulin kaverilta, että kaverin tuttu, niin oli sanonut, että joo, että hänellä on niin kuin jonkinnäköistä mukaan ADHD-juttua. Ja hän oli niin kuin mennyt ottaa, se kaverin tuttu oli mennyt ottaa joltain sen kaverilta niin kuin ADHD-lääkkeet niin kuin vaan sillä ilman, että sillä oli ollut mitään niin kuin diagnoosia tai mitään. Ja sitten niin kuin just mä en suosittele ketään koskaan ilman mitään reseptiä tai mitään tekemään mitään tällaista. Sitten hän oli vaan sanonut jotain, että oli ollut muka parempi fiilis ja näin, mutta toi on niin väärin, että alat vetelee jotain. Kyllä. Että jos jollain on edes idean tehdä tuommoista, niin ei niinku mielenkaan ei kannata. Ei kannata leikkiä. Ja mullakin, niin kuin mä kerroin, että niin kuin kärsinyt masennuksesta ja lääkäri on kanssa diagnosoinut sen. Viime syksynä mä viimeisimmän kerran kokeilin masennuslääkettä, että vaikka mä koen, että viimeiset 2 vuotta mennyt tosi paljon elämässä eteenpäin, on niin kuin tärkeitä läheisiä ihmisiä, joille voi keskustella avoimesti, mutta sitten kun mä oon yksin, mä nautin yksinolosta ja siitä, että voi olla omassa rauhassa, mutta tullut paljon semmoista, niin kuin, että pyörittelen negatiivisia asioita ja omat ajatukset kääntyy helposti negatiivisen puolelle. Ja sitten päätin kokeilla masennuslääkkeitä ja mulla tuli semmoinen turtaolo tästä kyseisestä lääkkeestä. Ja musta tuntuu, että sä olitkin semmoinen. Mä niinku jotenkin aistin susta osittain semmoista erilaista. Niin, että vähän. Silleen niinku ehkä huonolla tavalla rauhallinen. Niin, tai sitten sä oot vähän tunteeton kyllä, pakko myöntää. Kiitos. Vähän tunteeton. Ei mitenkään pahasti. Ei tietenkään. Vähän vaan. Joo, kiitti vaan, mutta joo. Mutta siis näin mä itsekin tunsin sen, ja se oli tosi tärkeää, että mä tunnistin sen tunteen, koska mä testasin, olikohan se 2 kuukautta, kun mä kokeilin, että oikeasti niin näkee, että miten ne vaikuttaa. Mutta sitten tunnisti sen, että ei ole oma itsensä, että niin en mä halua, että mä oon tunteeton, että ihmiset näkee mut tunteettomana. Mieluummin mä opin käsittelemään niitä negatiivisia asioita ja kääntää ne positiiviseksi. Niin mulle se kyseinen lääke ei ainakaan toiminut, ja mä koen, että tällä hetkellä mä voin tosi hyvin, että se oli vain hetki elämässä, kun oli helposti siinä negatiivisuuden ympärillä, mutta päässyt siitä niin kuin eteenpäin. Miten Sara, sä oot musiikin avulla ja sun biisien, albumien avulla tosi hienosti mun mielestä niin kuin kertonut sun tunteesta myös ja omista fiiliksistä, niin onko se lähtenyt ihan nuoresta asti, että sit kun sä oot alkanut kirjoittaa vaikka biisiä, niin sä haluat kertoa oman elämäntarinan musiikin kautta? Kyllä se on aina ollut niin ja en ole ehkä aina niin kuin kirjoittanut tai ajatellut, että mä kirjoitan biisiä, vaikka kun mä oon pienenä kirjoittanut, että mä oon vaan niin kuin halunnut kirjoittaa. Omia ajatuksia. Joo, omia ajatuksia ja niin kuin jotain runoja ja kaikkia tarinoita. Että se on aina ollut mulle semmoinen juttu, mutta joo, se on ehdottomasti tosi tärkeää mulle, että mä saan jotain niin kuin omia kokemuksia niissä biiseissä tuoda esille. Tai se tuntuu jotenkin tosi oudolta, että mä vaikka kirjoittaisin ja laulasin jotain, mikä ei ole tapahtunut. Mikä ei koske sua. Niin, tai että se ei ole koskettanut mua millään tavalla silleen, että olisi niin sitten tapahtunut mun läheiselle tai jotain, että mä olisin niin kuin, saanut siihen jotain kosketuspintaa, mutta jos se olisi ihan jotain fiktioa vaan, niin se tuntuu oudolta, mutta ehkä mä joskus teen jotain sellaista, ei tiedä. Ei tiedä koskaan. Niin. Ei kannata sanoa, niin kuin, ei todellakaan. Ei tiedä yhtään, mitä elämä tuo tullessaan. Just näin. Mun mielestä, niin kuin, mitä mäkin olen kuunnellut sun biiseen, no Paskanan biisi on varmaan semmoinen, missä olet saanut kuulla paljon läppää myös. Mutta silloin, kun mäkin katsoin UMK, mä muistan, kun tietty se on iso lava ja se
tunne, mikä siitä tulee. Mullakin katson Kotisohvalla yksin, mä muistelen, ja mulla tuli kylmät väreet, niin kuin ihan meni kananlihalle siitä. Ja mun mielestä se on niin hienoa, että musiikin avulla voi tuoda tuollaisia tunteita myös yleisölle, välittää sitä omaa tarinaa, että muutkin sen sun kappaleen avulla pystyy tuntemaan sen, mitä sä oot tuntenut. Niinpä. Siis toi on niin uskomatonta. Ja se, että se musiikin voima, että ihmiset, jotka ei edes ymmärrä suomea, niin siis teki videoita siitä, että ne niinku tuntee sen siinä musiikissa, että vaikka ne ei edes ymmärrä sitä kieltä, niin että se on niin niinku voimakas. Vahva ja voimakas. Joo. Niin toi on ihan siis, toi on käsittämätöntä kyllä. Tuntuuko susta, että sulla on semmoinen erilainen tai semmoinen tosi vahva connection sun kuulijoiden kanssa, kun sä oot itse ollut niin avoin sun biiseissä ja tämmöisissä sanomisissa? Niin... Kyllä mä koen ehdottomasti, niin että paljon mä saan viestejä niin. Just missä se on varmaan ihan huippufiilis, että tulee siis, viestejä. Ihmiset luottaa kyllä. Suhun. Niinpä. Se on kyllä. Siis ehdottomasti. Ja niin kun, siis välillä kyllä tulee niin kun ihan semmoisia, että... Tuleeko niinku jotain avautumisia jopa jostain omista jutuista? Joo, tulee tosi paljon, mutta välillä tulee niin kuin raffeja kokemuksia, mutta sit just se, että oikeasti joku mun biisi on auttanut ja esimerkiksi... Koskettanut tuolla tavalla. Joo, esimerkiksi tuosta Paskana biisistä mä sain monelta niin kuin, vanhemmalta, jonka lapsi oli menehtynyt, että toi on just se, miltä musta tuntui. Ja että toi on sanotettu tuohon biisiin, että mä en osannut silloin sitä sanottaa, mutta toi on just se fiilis. Se on varmaan upea tunne ja tosi vahva tunne. Kyllä. Silleen, että niinku sun oma kokemus ja se oma niinku taide niin sanotusti, niin se koskettaa niin monia ihmisiä tuolla tavalla. Just näin. Mun mielestä on tosi hienoa, säkin oot kertonut, että sit sä vastailet ihmisten viesteihin, kun ne kertoo omia tarinoita tai vahvoja tunteita. Mun mielestä on upeeta, että on läsnä. Mäkin painotan sitä, että niinku mun omille kavereille, Lukalle, vanhemmille, mummille ja vaarillekin niinku tietää, että niinku ehkä vanhemmat ihmiset ei niin helposti puhu omista tunteistaan, mutta mun mielestä on tärkeintä, että on läsnä. Kyllä. Ja ihmiset niin kuin kokee, että sulle voi kertoa asioita. Eihän mihinkään ei ole niin kuin oikeaa tai väärää vastausta, mutta mun mielestä se on upeaa, että niin kuin, vaikka sullakin on varmasti oma elämä ja omat niin kuin kiireet ja haasteet, mutta sä oot silti niin kuin sun omille kuulijoille läsnä ja tukena tietyllä tavalla, niin se on tosi hienoa. Ihanaa. Joo, se on kyllä itsekin huomannut sillä, että kun mä välitän ihmisistä paljon ja teen somea ja haluan oikeasti auttaa, niin se, että vastailee siellä kaikkiin kommentteihin ja viesteihin, mä niin kuin välillä se menee ihan käsistä, kun mä vastailen niin kuin pidempiä viestejä, mitä ne on laittanut mulle, että mä alan niin kuin siellä laittelemaan kaikkea, että niin, että miten sä oot tehnyt sitten ja tällä, että niin kuin auttanut, tai että kun on tullut kysymyksiä, että vaikka jostain liikkeestä tai jostain, niin mä oon antanut ihan semmoiset läpikotaiset kaikki vinkit siellä siihen ja tällaista, ja sitten siinä on tosi makea fiilis, kun jengi sitten niin kuin arvostaa sitä ihan sikana. Niin, kyllä. Ja sitten niin kuin, jotenkin tulee vaan semmoinen, en mä tiedä, välitetty olo itselle kanssa ja sillä, että se on kyllä. Se on aitoa. Mun mielestä sen huomaa myös, jos ihminen ei ole aito tosi helposti. Kyllä. Luka haluaa olla aito, se välittyy sun seuraajille, kuulijoille. Sara haluaa olla aito, se välittyy sun musiikin ja taiteen kautta. Niin se on niin kuin upeata, koska sit, jos feikkaisi sitä, niin kyllä se niin kuin ihmiset myös huomaa sen. Kyllä. Mutta sitten se on välillä, se on ehkä, sitten mietin sillä just omaakin niin kuin hyvinvointia välillä, mielenterveyttä, niin musta tuntuu, että mä oon välillä niin kuin ihan jatkuvasti sillä vastaamassa niin kuin koko ajan. Niin sitten, että välillä pitäisi osaa myös niin kuin relaa, että ei ihan jokaiseen tarvitse niin kuin vastata. Tai sillä, että niin kuin, mutta se on haastavaa, koska kaikille haluaisi vastata ja haluaisi olla kaikille tukena. Ja just näin. Että se on se oma aika. Jep. Myös niin se on tosi vaikeaa. Miten Sara, mun mielestä on tosi tärkeä aihe myös, koska mielenterveys yleisesti ja kaikkien pitää saada apua, mutta se on tosi haastavaa myös, mutta just yhdellä sun kappaleella sä puhut tästä lähisuhdeväkivallasta, perheväkivallasta tosi vahvasti ja myös naisten asemassa. Kyllä. Niin Suomessa vuosittain yli 50 000 naista kärsii seksuaalisesta väkivallasta ja vaikka Suomi on niin sanotusti maailman onnellisin maa, niin EU-unionissa Suomi on niin kuin toiseksi vaarallisin maa naisille asua. Niinpä. Niin
mun mielestä se on niin surullista. Mulla tulee tosi surullinen tunne siitä, koska mäkin olen puhunut naispuolisten ystävien kanssa siitä, että kun heillä on turvaton olo, vaikka liikkuu yksin pimeällä kaupungilla, tai että menee vaikka taksilla tai julkisilla, tulee semmoinen turvaton, uhattu olo. Joo. Niin se on tosi vaikea kuvitella itse se tunne ja laittaa itsensä siihen tilanteeseen. Miten sä koet, että me voitaisiin yhdessä Suomessa parantaa sitä tunnetta ja turvallisuutta? Mua rupeaa itkettää ihan vaan tolleen, että oot tommonen oikeasti, että sua kiinnostaa toi. Tietenkin mua kiinnostaa. Mä ajattelen omaa äitiä, omaa mummia ja nuoria pikkusiskoja. Mä haluan, että niillä on turvallista olla. Mullakin tulee vedet silmiin. Se on ihan normaali. Just toi, että kun niin monesti kokee sitä, että jos, tai kun puhuu tästä, niin sitten sieltä tulee se hyökkäys, että joo, niin varmaan. Ja siis ihan kauheat juttu välillä, mitä ei edes halua sanoa ääneen. Että sitten usein miehet voi jotenkin, tai se triggeröi tosi monia, kun puhuu siitä. Ja ne ei usko sitä, että se on ei totta. Se voi olla noin. Niin. Tai semmoinen kieltäminen tulee. Mäkin olen huomannut miehiltä ja kuuluu haastattelujakin siitä, että se on todistettu. Mitä sä alat kieltää tuollaista asiaa? No niinpä. Ja sitten sä alat vielä väittelemään. Se naurattaa, mutta myös se surettaa, että joku on päättänyt, että se ei voi olla oikein. Niin. Mutta se, että miten asiaa sit tulevaisuudessa parantaisi, niin mun mielestä jokaisen pitää myös miestenkin ymmärtää se, että tapahtuu jatkuvasti. Ja varsinkin mun mielestä isommissa kaupungeissa tietty kaikkiin asioihin ei voi reagoida, mutta jos sä näet, että jollain on uhattu olo, kyllä sä näet ihmisistä, jos sä kävelet vaikka kadulla ohi kaupungilla. Ja mulla oli just itse asiassa tämmöinen tilanne tuolla kaupungilla viime kesänä. Siis joku kaveri jahtasi jotain naista sillä oudosti, sillä mä katoin siitä sivusta sillä nopeasti, että mikä tilanne tässä on. Ja. Sitten mä huomasin, se ei ollut reagoinut se nainen sillä se enempää, se vaan katsoi sillä taaksepäin sitä miestä ja oli vähän sillä huolestuneen näköinen. Sitten mä kävelin siihen lähelle, sitten vieläkin se mies jatkoi sitä, sen seuraamista ja sit mä näin, että se huolestui tosiaan se nainen ja sit mä tulin siellä kysyä, että onko sulla kaikki hyviä, että onko tässä joku tilanne. Sitten se oli se, että jotain ihan siis paniikissa, että tämä mies on seurannut mua tuolta asti ja nyt se jotain jahtaa mua. Ja sit mä tulin siihen, niin sitten onneksi se mies sit lähti heti veke siitä, mutta siis se oli ihan shokissa siinä tilanteessa ja suunnilleen itki ja sitten mä olin vaan sillä, että onneksi nyt kaikki hyviä, että mä voin saattaa sut vaikka himaan asti. Kaikki hyvin. Joo, se oli kyllä hurja kokemus ja sitten just sillä, joo, mulla jäi siitä semmoinen fiilis, että vittu, että tämmöisiä ihmisiä on täällä planeetalla, että ne jahtailee tuolla Niin, ja ihmisiä aina tulee olla ja eri lähtöjä ja sitten on tietty erilaisia kulttuurieroja ja varsinkin perheväkivalta, niin se otetaan niin kuin persoonallisena, että siinä on myös vaikea tilanne myös, että uskaltaa vaikka hakea apua. Kyllä. Niin mä haluan myös painottaa sitä, että kaikille kuulijoille, että jos kokee väkivallan uhkaa vaikka kotona, niin pitää hakea apua siihen. Kyllä. Ja mäkin olen kuullut tarinoita siitä, että se on vaikka toistunut parisuhteessa useamman kerran ja sitten joku ulkopuolinen on nähnyt sen tilanteen ja hakenut apua, mutta onhan se tosi vaikea tilanne, että sä ajattelet vaikka, että sulla on pitkä parisuhde ja aluksi ei ole vaikka väkivaltaa. Niin. Ja sitten sitä alkaa tulee pikkuhiljaa, sä rakastat jotain ihmistä. Sepä. Niin miten siinä tilanteessa voi toimia? Onko sulla, Sara, jotain vinkkejä tällaiseen tilanteeseen, että jos on perheessä vaikka väkivaltaa, että miten sä tsemppaat itsesi hakemaan apua ja miten sä ratkaiset sen tilanteen? Oi vitsit. Se on tosi haastava kysymys niin, ja se on niin henkilökohtaista aina. Jep, ja en tiedä, kun toi just mitä sanoit, että usein sitten jotenkin, tai että kun se tapahtuu tosi usein niin vahvasti siellä niin kuin omassa kotona. Tai niinhän sitä, siinä omassa kuplassa. Niinhän sitä sanotaan, että naiselle niin kuin vaarallisin paikka on se voi olla oma koti. Niin. Se on ihan sairasta, mutta se on totta valitettavasti ja tosi useinkin vielä. Niin,
Ja siis siihen on monia syitä varmasti, että miksei uskalla, tai että ei ehkä uskalla hakea apua. Saattaa tosi paljon pelätä, niin kuin, että mitä tapahtuu, jos tästä menee jollekin puhua. Että toinen osapuoli saattaa uhkailla ja sitten se saattaa olla syynä myös se, että se voi hävettää, miten mä oon tällaisessa tilanteessa. Ei ole ehkä ikinä kuvitellut, että olisi jotenkin itse joutunut semmoiseen tilanteeseen. Ja sitten jotkut saattaa jopa niin kuin ajatella, että ne ansaitsee sen, niin kuin mikä on ihan järkyttävää. Joo, se on kyllä niin kuin, kukaan ei ansaitse ei sitä. Ikinä. Ei missään tapauksessa. Ja varsinkin, mitä on paljon lukenut ja kuullut tarinoita tuollaisista aiheista, niin myös niitä uhreja manipuloidaan tosi paljon. Että he ajattelee niin, että he ansaitsisivat sen, vaikka se ei todellakaan ole. Niin, ja siitä niin kuin kuopasta... Tai sitten vähätellään, niin kuin sekin on. Niin, että ei se ole nyt niin paha, mikä ei ole todellakaan totta useassa tilanteessa, mutta siitä kuopasta ylös pääseminen ja sen tilanteen ratkaiseminen, niin se on ihan valtava työ ja se, niin kuin haasteet, miten siitä päästään eteenpäin. Kyllä. Ja mä haluan painottaa, että kaikille kuulijoille ja kaikille, jotka näkee tämän, niin jos on sellaisia tilanteita tai tunnistaa omia läheisiä, niin puhukaa ihmisille ja hakekaa apua. Se ei ole todellakaan helppo, mutta se on niin kuin työ, minkä sä teet itsesi puolesta myös. Kyllä. Niin mä haluan, Sara, vielä kysyä sulta, että sä koskaan kokenut niin kuin väkivallan uhkaa niin kuin mieheltä vaikka elämässä? On, kyllä. Missä tilanteessa on ilmennyt? No, monissakin, mutta ekana nyt tulee mieleen vaikka tämmöinen, että on niinku torjunut miehen. Tai että mies on, siis on, nyt ekana tulee mieleen tämä tilanne, että mä olin mun kaverin kanssa istuu iltaa. Ajateltiin, että juodaan siinä joku 1 tai pari viinilasia ja ollaan ihan rennosti vaan ja jutellaan. Ja oltiin siis vielä semmoisen niin kuin hotellin aulassa, että ei mikään semmoinen yökerho-meininki. Sitten siihen tulee joku mies, jotain aika siis kännissä, niin jotain flirttailee ja yrittää niinku istua siihen ja sitten yritetään niinku kohteliaasti siinä, että sori, että meillä on vähän juttu kesken tässä, että ei kiitos. Ja niin sillä rauhallisesti ja kohteliaasti. Joo, ja sitten silti yrittää. Ja sitten mulla meni niinku patajumiin ja mä sanoin sille, että sä oot siis vanhempi kuin mun isä. Että voitko sä niinku häipyä siitä. Ja sitten hän niinku löi nyrkillä tähän näin. Silleen, että kaikki noi juomat lens. Ja sitten se huusi mulle, että vitu huora tapa itses. Ja tolleen, ja silloin mä olin silleen, että nyt toi käy niin kuin mun kimppuun tai jotain. Pelkäsit sä silloin? Oliko se niin kuin pelontunut vai semmoinen enemmän ärsytys? Enemmän ärsytys. Mun täytyy sanoa, että mä oon niin kuin semmoinen, mä ehkä voin kuvitella vähän liikojakin välillä omasta vahvuudestani. Että mä oon silleen, että niin. Ja mieluummin tolleen päin kuin toista. Niin. Mutta toi on tosi hyvä piirre. Niin. Et jos pelkäisi joka kerta, kun tulee tollaista, niin tietty se on ymmärrettävää, mutta se on hienoa, että sä oot myös kääntänyt, koska sulla on ollut paljon niin kuin, negatiivisia ajatuksia itsestäsi, niin niinpä. Sä oot vahva ja sä näytät. Joo, kyllä. Otetaan tässä ja nyt. Joo. Onko mitään muita esimerkkejä? Onko se ollut vaikka, että sä oot yksin kadulla tai että sulla on tullut semmoinen turvaton olo vaikka Helsingissä tai sit muualla Suomessa? On. Ja tosi paljon ollut just tommoista, että enhän voi tietenkään sanoa varmaksi, että joku on mua seurannut, koska se on, siis oikeastaan joka kerta, kun joku mies edes kävelee munkaan vaikka samalla kadulla mun takana, varsinkin jos kävelee mun takana, mä aina niin kuin pysähdyn johonkin, muka tekee jotain siinä, että se niin kuin menisi mun eteen. Ja joskus on ollut semmoisia, niin kuin, että on huomannut, että se mies on siis vaihtanut sitä puolta, että se on huomannut, että mua on niin kuin huolettanut se asia. Joo, mäkin olen tehnyt tolleen. Tuo on ihanaa. Mutta vaikka se on ihanaa, että mäkin huomaan, että jos mä kävelen jonkun perässä ja sitten mä huomaan, että se reagoi, että kuulokkeet pois, mä vaihdan tai pysähdy itse. Mutta onhan se niinku tosi surullista, että naisilla tulee tuollainen turvaton olo, vaikka jos liikkuu pimeällä kadulla. Kyllä. Niinku,
kuvittelee, että seuraa, että semmoinen mielikuva on tullut, että voi käydä jotain. Just näin. Ja eikä tarvitse olla mulle ainakaan edes pimeätä, että mua siis pelottaa. Mutta täytyy sanoa, että toi on muuttunut tosi paljon siitä, että kun hommas koiran. Okei. Se oli iso koira. No se on semmoinen husky mix, Okei. niin on aika... Ajattelin, että sä sanot joku puudeli. ei. Ja nyt on vielä 2. Niin ne on rescue-koiria tuolta Viipurista. Viipurin koirat. Joo. Ja mun äiti linkkasi mulle ihan superihanan semmoisen haskisekoituksen pari viikkoa sitten. Mä oon selaillut Oikeesti? Viipurin koirat IG-sivu siitä asti, että nyt on ihan kauhea koirakuume. Meillä on ollut paljon koiria meidän perheessä ja nyt ei ole muutama vuoteen ollut. Joo. Niin nyt mulla on itsellä semmoinen, mutta ehkä mä odotan vielä hetken. Mutta Ei. ihanaa, että sä oot ottanut rescue-koirat myös suojelee sua tietyllä tavalla. Tuomaan sulle turvaa. Joo, kyllä siis en mä niinku ajatellut sitä silloin niinku heitä niinku adoptoidessa, mutta sitten on vaan niinku huomannut sen, että no nyt mä asun Espoossa vähän semmoisella niinku rauhallisemmalla alueella, mutta Joo. mä asuin ennen Kampissa, niin siis ihan joka kerta, kun mä lähdin ovesta, niin joku huusi jotain tai tuli jotain niin kuin Miltä se outoa. tuntuu? No siis kauheat sanoa, mutta se on niin kuin enemmän niin kuin sääntö kuin poikkeus, että ei se oikein tunnu enää edes Niin. miltä. Onko ne niinku semmoisia, että sut tunnistetaan? Ei siis ennen kuin edes oli mitään niin kuin, Julkisuutta. että ei voi olla niin kuin Ilman huutelua. Niin. Joo. Tai siis, että ennen kuin oli mitään... Koiraa. Ei kun sitä, että ei kukaan, se ei voinut olla siitä, että ne olisi niin kuin tunnistanut mut, kun mulla oli yli joku 1 biisi. Okay. Ja siis ennen Niin sitäkin niin kuin... Silloinkin, joo. Joo. Että en usko, että oli siitä, Joo. että semmoista niin kuin... Häiriköintiä. Joo, semmoista catcalling. Ja Joo. sitten se on tosi jännä, että tosi monet miehet jotenkin ajattelee, että pitäisi olla jotenkin niinku otettu siitä, että ne huitelee Jotain viheltelee. Niin. Ja sitten mulle tulee just aina se niinku raivo. Mähän siis vedän keskarit pystyssä tuolla, niinku, että jos joku niinku, rupeaa huutelemaan. Siellä se Sara taas menee Niin, keskarit pystyssä. Eikö oikeasti mua ärsyttää niin paljon. Mä silleen, että siitä tulee niin semmoinen, että toi yrittää niinku jotenkin niinku alentaa mua tai jotenkin silleen. Joo, se on niinku ihan, meidän pitäisi tehdä joku opetus kaikille, että miten mennään puhumaan naisille oikein. En mä tiedä, osaanko mä puhua naisille oikein, mutta ehkä tärkeintä siinä on se, että tulee semmoinen turvallinen olo. Jep, niin. se on oikein. Luo omalla käytöksellään ihan sama, puhut sä naiselle tai miehelle tai ihan kelle tahansa, niin sä luot omalla käytöksellä semmoisen turvallisen olon ja niin kuin sä sanoit siitä, että tulee semmoinen alentava olo, että jos joku huutelee tai muuta, niin mun mielestä se on tosi tärkeää, että näkee kaikki samanlaisena, niin. Käyttäytyy kaikille samanlaisena, niin se on se mun mielestä pääpointti käytöksessä. Ottaa muut huomioon ehkä on se, mitä sitä voi kuvailla. Joo, kyllä. Joo. Niin mutta joo, hei, meillä on seuraavaksi vuorossa Mobility Luka liikkuvuushaaste. Mun haaste seuraavaksi. Ennen kuin päästään haasteeseen, niin vielä tähän loppuun, niin mä haluan Sara kysyä, niin mitä tulevaisuudessa? Mitä me voidaan odottaa sulta ja millaiset sun suunnitelmat on? Mä oon kuullut, että aina vuodenvaihteessa sä kirjoittelet, mitä on onnistumisia ollut tänä vuonna ja mitä kokemukset, mitkä on ollut niitä makeimpia kokemuksia. Kyllä. Niin voit sä paljastaa, että mitä sä oot kirjoittanut vuodenvaihteessa, mitä ne on tänä vuonna ja oot sä saavuttanut niistä jotain? Olen saavuttanut jotain, mutta mä en saa vielä kertoa. Okei. En saa vielä kertoa, mutta no mitäkään mä voisin sanoa? Tämä on niin tyyliä. Joo, uutta musaa, totta kai, Niin. Mutta no Vahvoja tunteita, uutta musiikkia. Kyllä. Ja sitten... Onko tulossa jotain kiinnostavia fiittejä tai jotain? No saattaa kyllä olla. Saatko sä sellaista mainita? Et saa En varmaan. saa! Vitsi. Mua ärsyttää niin paljon, että mä en saa, koska mun tekisi Se on ihan ymmärrettävää kyllä. mieli vaan huutaa kaikille, että mitä kaikkea on. Sä oot niin innoissasi, mutta se on hyvä. Joo. Et voidaan odottaa jotain isoja makeita. Kyllä, Se on hyvä, niin kuin, miten kuvailla sitä. just näin. Hyvä. Kiitos paljon, Sara. Otetaan Kiitos. seuraavaksi keppi niskaa. Ja Ei hemmetti. Onko tämä nyt semmoista, että sanoit, että sä et todellakaan testaa? Joo, toi just se. Apua.
Eli No, Luka näyttää, eli Luka, annat mennä Okei, vaan. eli mä näytän nyt seuraavaksi tämän haasteen, että miten se toteutetaan ja sä teet sen sitten mun perässä sen jälkeen. Okei. No niin, eli aloitetaan. Näytä tarkasti, miten kädet menee. Eli keppi selän taakse. Joo. Sitten täältä tuodaan kädet näin. Noin. Teetkö uudestaan vielä? Sieltä, Eli täältä takaa lähdetään vaan viemään. tässä katsotaan sitä lapojen liikkuvuutta, mistä puhuit. Sitten sä oot tässä. Sitten tässä tulee se haastavin osuus. Eli Joo. lähdetään viemään täältä. Jalka tuolta ulkopuolelta ympäri. Tonne. Ja sitten täältä näin. Ja sitten ootas. Tää jalka noin. Ja sitten Noin, helppo. Joo, ja me ei tehdä nyt kahta puolta. Ei vaan tehdä yksi. yksi puoli. Niin toi oli se haaste. Ja me tehtiin viimeksi Atenkaan niin, että mä vähän työnsin Aten kenkää. sieltä, Niin Siis herra jumala. Toivot sä näin paljon? Tollanen helppo. Toi on yllättävän helppo oikeesti. Eli siis tää on näkötellä takana. Joo, Joo, Luka laita tuu se tänne niinku- puolelle. Joo. Ja oliko se näin päin nää Joo. Näin. Ei kun toista. Näin. Noin, just noin. Ja sitten lähdet pyöräyttää sieltä ylös. Joo, Noin. joo, olkapää Sieltä liikkuvuus on pitäisi hyvä. saada jotenkin jalka Siis- sit. Jalka menisi täältä niinku ulkopuolelta, käden ulkopuolelta. Ai, mitä? Ai täältä? Joo. Just sieltä. Kyllä se, Katsotaan. kyllä se on lähellä. Up. Ilman se oli hyvä yritys. Mä yritin täysin ainakin. Joo, ei Sä nyt sanoit, ei. että jos parhaansa vaan yrittää, Just se on näin. pääasia. Just näin. Just No, näin, sä mutta yritit parhaasi, se on tärkeä. Ja Sara, kiitos Pääsit sä ylös? heittäytymisestä. Kiitos Sara heittäytymisestä. Mä haluan antaa sulle lahjaksi meidän yhteistyökumppanin Mutjuttimen. Tää on tällainen taskukokoinen kalvohierontaväline. Koodilla tuntuuko pahalta, saat 25% Mutjuttimesta alennusta. Ja siinä Sara, kiitos paljon kun tulit ja kiitos heittäytymisestä. Niin. Kiitos. Joo, hei, iso kiitos sulle vielä kerran. Multakin. Kiitos. Nähdään. Jee, toi oli hauska.